Kaikki kansa riemuitsee, on sote vihdoin meillä. Vaikka ensin kuljeskeli laittomilla teillä. Hallituskin kokouksessa hurrahuudon päästä. Yhdessä he toteaa, tämä paljon säästää. Sote, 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 sot, se tänne tullut on. Sote, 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 sot, siksi riemun rajaton. Ja tapahtui niinä päivinä, että Juha Sipilältä tuli käsky, että kaikki kansa oli sotelle pantava. Tämä sotellepano oli ensimmäinen ja tapahtui Bashar al-Assadin ollessa Syyrian maaherrana. Niin Hannukin lähti Aaronkadulta, Imatran kaupungin Imatrankosken kaupunginosasta sotelle pantavaksi Mansikkalan sotekeskukseen, yhdessä vaimonsa Marjan kanssa, joka ei ollut raskaana. Sillä hän oli Eksoten Imatra-suunnitelmien mukaan Mansikkalan piiriin sillä hetkellä kuuluva. Meidän pitää mennä sotelle pantaviksi. Mites me sinne päästään? Minä soitan Kelataksin. Joo. Kaikki automme ovat varattuja. Soitan uudelleen. Yksi automme on vapautunut. Se lähtee juuri Joensuusta. Lähin automme on Kiteellä, mutta se on vielä ajossa. Jäättekö odottamaan? Jäädäänkö odottamaan? Ei jäädä. Ei tiedetä, koska ne tulee. Ei me jäädä. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos vain. No niin, mennään sisälle. Se ei aukea. Hetkinen. Lue tuo. Katso. Löydätte oman soteasemanne Ruput.fi. Mitä se tarkoittaa? Jolla on rupusakkia. Mistä me se tietokone löydetään? Olisikohan joku, joka voisi auttaa? Lähdetään kotiin. Ja heidän siellä ollessaan he huomasivat, että heillä ei ollut sijaa uudessa sote-järjestelmässä. Ilmoittautumisesta ei syntynyt lasta eikä paskaa. Heidän ympärilleen ei tullut pienintäkään joukkoa sote-tukea ja he palasivat samaa tietä omaan taloonsa. Minä ainakin aion tulla haudatuksi vaatteet päällä. Ei näistä retkuista kenellekään ole hyväksi.
Minulla on niin hyvät vaatteet, että haluan jättää ne jälkipolville käytettäväksi kierrätykseen. Mitäs keulut? Ne on häälahjamme saatu Espanjasta. Pidetään ne ranteissa. Pidetään ne ranteissa, ottakoon sitten. Tässä on Juha Sipilän meille antama sote-lahja. Leipää. Minä annan sinulle ensin tämän, istutaan sitten leivälle. Kiitos. Tämä on meidän viimeinen sote-ateriamme. Jos jompikumpi on vielä hengissä, niin tuossa on vähän jäljellä. Mutta otetaan ensin leipää. Tässä ei ole mitään vahviketta. Ota sinä isompi palos. Minä ajan ainakin istua alas. Mä en halua kuukahtaa pystyasennossa. Tällainen pariarkku on aika kätevä keksintö vai mitä? On. Istu sinäkin alas. Mä oon jo oman näkkyleipäni syönyt. No niin. Noniin, hyvää sotea. Pehmeä notkea. Taipuissa. Kaikki kansa riemuitsee, on sote vihdoin meillä. Vaikka ensin kuljeskeli laittomilla teillä. Hallituskin kokouksessa hurraa huudon päästä. Yhdessä he toteaa, tämä paljon säästää. Sote, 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 se tänne tullut on. Sote, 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 siksi riemun rajaton. Äiti ruoan paistaa, laittaa pöydän koreaksi. Jokaiselle annetaankin silakoita 2. Isä dykkausreissultaan toi banaaneita kimpun. Juhlan kunniaksi löysi homettoman limpun. Sote, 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 se tänne tullut on. Sote, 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 siksi riemun rajaton. Kaikista on huolehdittu, vanhukset ei vaivaa. Kyllä niille paikkaa löytyy, kunhan joku kaivaa. Yrittäjä pahamalla lasiansa nostaa. Elämä on mukavaa, kun terveysfirman ostaa. Sote, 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 se tänne tullut on. Sote, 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 siksi riemun rajaton. Sote, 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 se tänne tullut on. Sote, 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 ja rahan rajaton. Kaikille hyvää sotea ja onnellista maakuntauudistusta.